Hei, Suomen laatulaiturilta tuli tänne meidän mökille tämmönen tee se itse ponttoonilaituri paketti. Paketin mukana tuli tietenkin tämmöiset erittäin tarkat ohjeet, miten laituri kasataan. Tänään on sitten mielenkiintoinen päivä. Minä vaan kasailen tätä laituria. Minä kasasen tuon jään päälle. Siinähän on tasainen alusta. Siitä se saa sitten jäitteisiin vaiheessa painua tuohon järveen. No niin, nyt on laiturin runko kasattuna ja ankkurointilenkikki on siinä paikallaan valmiiksi. Tästä on sitten mukava ruveta jatkaa laiturin kannen tekemistä. Tähän asti kaikki on sujunut ihan ongelmitta. Ohjeet on niin selkeät, että niiden avulla kyllä pystyy kuka tahansa, kenellä työkalut kädessä pysyy, niin tämmöisen rakentamaan. Nyt on laituri sitten kasattu. On kansilauvat paikallaan ja sivuverhoislauvat. Kyllä tämä Suomen laatulaitureiden tee se itse ponttoonilaituri oli erittäin helppo kasata hyvien ja selkeiden ohjeiden mukaan. Kaikki puutavara oli määrämittaista, se nopeutti kasaamista. Tässä meni minulla aikaa semmoinen 6 tuntia. Eli kyllä, jokainen kenellä vähänkään vasara ja porakone pysyy käsissä, niin tämän pystyy itse kasaamaan. Nyt on saatu tämä Suomen laatulaittureiden ponttoonilaiturin tee se itse projekti valmiiksi. Laituri kiinnittyi hyvin terassiin saranoilla. Ja tästä on nyt mukava lähteä uimaan tai muuten vain viettää aikaa tuolla laiturilla.